Ketäs toi Lili? Tämä. Ai joka on se. Niin, se on vähän sitä lentoa. Milloin se on syntynyt? Aika hyvän näköinen. 12.10.2014. 12.10.2004. Miten se on ollut? Ihan ollut. Ai alle vuoden vanha. Ei, jos toi 14 syntynyt, niin on se. Tuo musta. Niin, miksei saa olla? Niin, toi musta, mutta entäs toi merkkari sen perässä? Mä en tiedä mikä 18 vai mikä numero. 18. Onko se käyttövuotta? 18. Virallinen lehti. Ai se on se. Upen näköinen koira. Sillähän on jälkeläisiä. Ja nyt se musta sai. Joo, mä katsoin, että se on. Ja nämä, joita laitetaan täältä nyt pois, niin älkää menkö kauas, koska jos tarvitaan sertin saajaa tai varasertin saajaa, niin olette lähellä.